Toyota Corolla on kuulunut japanilaisvalmistajan mallistoon jo vuodesta 1966. Tämän jälkeen Corolla nimeä kantavia autoja on myyty maailmalle arviolta jo noin 50 miljoonaa kappaletta, mikä oikeuttaa maailman myydyimmän automallin titteliin. Vuonna 2006 Toyota korvasi osan Corollan korimalleista Aurixella. Valmistaja halusi näin tavoitella nuorempaa asiakaskuntaa ja karistaa pitkään käytössä olleeseen nimeen liittyneitä mielikuvia. Nyt 13 vuotta ja 2 sukupolvea myöhemmin valmistaja päätti palata tuttuun ja turvalliseen nimeen koko malliston osalta. Uusi Corolla on tarjolla perinteisenä sedanina, 5-ovisena hatchbackinä sekä nyt ajossa olevana farmariversiona. Tällä kolmikolla Toyota tavoittelee Suomen myydyimmän automallin titteliä. Ulkomittojensa osalta Corolla asettuu vanhan Aurixen ja Avensixen välimaastoon. Tehostuneen tilankäytön ansiosta Corolla tarjoaa paremmin tilaa sekä matkustajille että tavaroille. Sisätiloissa on nykyaikainen tunnelma ja laatuvaikutelma on kaikin puolin kiitettävä. Huomio kiinnittyy nappien vähäisyyteen sekä keskikonsolin massiiviseen kosketusnäyttöön. Kuljettajan paikalla ajoasennon saa säädettyä hyväksi ja hallintalaitteet ovat loogisilla paikoilla. Eniten täällä opettelua vaatii multimediajärjestelmän käytön lisäksi mittaristonäytön takaa löytetyt valikot, joiden selaaminen on valitettavaa hidasta hommaa. Uuden Corollan pellin alle on tarjolla 1 ahdettu bensakone ja 2 eritehoista hybridivoimalinjaa. Autosta löytyy ladattaviin hybrideihin verrattuna pieni akku, joka mahdollistaa vain muutaman kilometrin täysin sähköisen ajamisen. Toyotan tavoitteena sähköisen toimintamatkan maksimoimisen sijaan on polttomoottorin sammuttaminen mahdollisimman monissa tilanteissa. Uusi tehokkaampi hybridivoimalinja tarjoaa varsin hienostuneen ajokokemuksen. Rauhallisessa ajossa moottori ääntä ei juurikaan kuulu ja eteneminen on erittäin vaivatonta. Syvemmälle kaasua painettaessa 180 heppainen Corolla liikahtaa vaivattomaan tahtiin, mutta samalla moottorin ääni kantautuu sisälle aika rajusti. Alustan toiminta on rauhallisessa ajossa miellyttävän mukavaa, mutta se ei säikähdä vauhdikkaampaakaan kurvailua. Alustan puolesta Corolla on mukava kumppani niin kaupunkiympäristössä kuin pitemmilläkin siirtymillä, mutta rengasmelu nousee epämiellyttävän kovaksi maantien nopeuksissa. Varustelun osalta Corolla edustaa nykypäivää. Vakiovarusteluun kuuluvat muun muassa automaattinen hätäjarrutusjärjestelmä, kaistavahti, automaattiset kaukovalot, liikennemerkkien tunnistusjärjestelmä sekä aktiivinen vakionopeuden säädin. Toyota vastaa Corollalla monien asiakkaiden pyyntöihin. Auto tarjoaa aiempaa enemmän tilaa, huomattavasti hauskemman ajettavuuden ja suorituskykyä arvostaville on ensimmäistä kertaa tarjolla myös tehokkaampi hybridivoimalinja. Lue lisää uudesta Toyota Corollasta Teknavin verkkosivuilta.